Joo, tässä taas. Palkkasotilasyhtiö Wagner. Nyt se on kai tietyllä tavalla tunnustettu, että se on Venäjän armeijan osa. Tähän niin kuin mietitään, mitä tällä on merkitystä. Itse asiassa sillä on jonkin verran. Koska kansainvälisen lain mukaan Wagnerin toiminta Lähi-idässä ja Afrikassa, kun se on tehnyt vähän paskamaisia tekoja, niin kuin tukenut kaikenlaisia diktatuureja ja muita vastaavia, esimerkiksi Syyriassa, pitänyt siellä Assadin pystyssä ja hyötynyt myös esimerkiksi öljylähteestä, niin kuin vallan, sanonut, että hei, me vallataan toi paikka, me otetaan siitä tietty prosenttiosuus. Ja siellä se diktaattori sanoi, että okei, tehkää, koska mä en pysty valtaamaan sitä yksin ja muita vastaavaa, niin ainakin saan jotain. Ja tämä on myös nostunut Afrikassa, eli siellä se pitää tiettyjä hallintoja pystyssä ja hoitelee niin kuin tietynlaisia ongelmia niille. Ja koska se oli niin sanotusti, ei ole virallisesti Venäjän osa, niin kansainvälisten lajien mukaan ei voitu tehdä mitään. Osa ihmisistä ja kansoista ja länsimaista halusi sitten katsoa niin kuin sormien ohi sitä juttua, koska siitä olisi tullut hemmetin moni sotku ennen tätä sotaa niin kuin sinänsä, koska siitä olisi joutunut tekemään ikäviä päätöksiä sellaisia, joilla on taloudellisten merkitystä, niin kuin joutunut pakotteita Venäjälle. No, nyt se on poistunut. Nyt, jos poliitikot, niin kuin niiden on pakko kansainvälisen lakien mukaan niin kuin tehdä jotain tälle asialle. Eli tästä on tulikin vähän ongelma Venäjälle nyt tässä vaiheessa. Eli pakottaako tämä tässä vaiheessa Venäjän niin kuin lopettamaan Wagnerin ulkomaan seikkailut? Tai ehkä se joutuu perustamaan joku toisen palkkasotilasyhtiön tälle asialle. Saa nähdä, onnistuuko yhtä hyvin. Mutta tämä on niin kuin merkittävä tilannemuutos siinä tapauksessa, ainakin laillisuuden perusteella. Koska nyt länsimaat niin kuin voi virallisesti niin kuin sanoa, että okei, Venäjän valtio on vastustanut noista hirmuteoista. Pistetään lisää pakotteita tai muita. Tai niiden on pakko, että säilyttääkseen uskottavuutensa sinänsä. Ehkä sitten jotain rupeaa tapahtumaan taas tässä vaiheessa. Ja no, jotain on jälleen tapahtunut muutos siellä sotilaallisesti sinänsä. Yksi rintama, taloudellinen rintama ja tämä ulkomailla tapahtuma, maailmanlaajuisesti tapahtumat Wagnerin puolelta. No, ne otti nyt iskun. Katsotaan, miten tämä rintama toipuu tästä. Vai toipuuko se? Venäjä taisi menettää vähän tulonlähteitä niistä maista, jossa Wagner oli taannut niitä, niin kuin kultaa ja öljyä ja muita vastaavia sinänsä. Samoin myötämielisiä hallintoja. Nyt voi alkaa tulla ongelmia. Mutta katsotaan, miten käy. Tässä kaikki. Jatko.